No niin, ja terve, terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla. Ja pelaa jälleen kerran hieman FIFAa. Kyllä. Edellinen video oli vähän heikohko laadultaan, koska käytin tuota Shadow Blade ensimmäistä kertaa ja se ei oikein pelittänyt. Mutta tota, nyt kokeillaan pikkasen eri vehkeitä. Tosiaan toi DX Tori, jota yleensä käytän, niin tota, se ei tämän kanssa oikein suostu pelittämään jostain syystä. Kysykää EA:lta. Mutta tota, kokeillaan nyt taas uudestaan vähän eri vehkeillä, jos nyt homma pelittäis hieman paremmin. Ja hei, mä oon pelannut tätä vasta aikaisemmin, tää on rasittava vastustus. Ainakin silloin toi sama logo. Ja tota, pelataan jälleen kerran Ultimate Teamia. Joo, tää on ihan perhanan kova poppo. Paljon liigajoukkue jälleen kerran. Voi, saa nähdä miten käy. Niin tota, jälleen kerran kolmos divaria myös, sehän taisi olla se viime video kans sieltä, se kausi päättyi muistaakseni säilymiseen. Ja tää on ensimmäinen peli tältä kaudelta, joten tota, lähdetään katsoa miten meidän käy. Tässä on vähän viime aikoina ollut, en mä tiedä, motivaatiopulmia, mutta vähän ei oikein kiinnostanut enää niin paljon kuin jossain vaiheessa. Mutta tuota, katsotaan, jos tästä saisi vaikka hyvän drivin tälle kolmos divari kaudelle, niin tuota, jos taas kiinnostuskin vaikka vähän tuota, nousis. Pistetään Gary läpi juoksun, ei ehkä ihan paras mutta. No, ota se. Valencia, mitä sä teet? Op. Kyllä, kolo hoitaa. Mulla on kaksi koloa siellä. No! Ei. Oi. Kaksi koloa puolustuksessa, eli tota, kolo Chiin ja kolo Ture. Täältä ei kovin vahvasti ainakaan alkaa. Tästä kyllä näki joku tuo kokoonpano katsoa, että tota, asiansa osaava manageri ainakin siellä taustalla. Ei mikään ihme. Ihme, että ainakin alku on vähän. Siis come on nyt. Valencia, tee jotain. Manu pelaaja, mä luotan sinua. Tee sen sinne. Siitä Lukaku jyrää itsensä läpi. Siitä vaan. Joo. No niin. Pitääpäs taas pikkasen skarpata. Ei kehtais. Siis niinku omalla ajalla saa kustaa niin paljon kuin haluaa. Mutta ei videolla ihan niinku kehtais kaikenlaista paskaa laittaa. Koitetaan tsempata. Baines lähtee. Saatiin hyvin Baines vauhtiin. Siis tässä on just tän mun laitataktiikan heikoin puoli, että tää on erittäin helppo estää. Jos sen oikeesti niinku vähäkään tajuu. Nyt päästiin hyvin. Siellä on Lukaku. Onko sisällä? Suoraan päin. Mä jotenkin tiedän, mun puskeminenkin jotenkin viime aikoina on ollut hirveen heikkoa. Jotenkin tuntuu, että menee pusku ihan mennä sattuu. Mä en tiedä, onks mä nyt koskaan ollut mikään ihmeellisen hyvä, mutta tota, kuitenkin. Siellä Lukaku! No! Mikä toikin nyt oli? Siihen karrikin. No! Ja mun puolustus aina tällaista, suoraan täysiin päin vaan. Jarvis! Oika pilkku! Ei ole pilkku. Siis mä en ole missään FIFassa koskaan osannut vetää vapareita, mutta tota, yleensä mä tässä syötän vaan tolle. Mutta tota, yritetään nyt ihan just for the lols, niin sanotusti. Oi, oi! Aika hyvä! Aika hyvä oli tämä. Se oli muuten ihan helvetin hyvä. Carroll!
miten voi Kusta? Siis nyt tarjotaan maalia. Nyt sitä suorastaan tarjotaan. Nyt sitä tarjotaan. Voi. Toi Carolyn, toi olisi... Olisi pitänyt tehdä, en tiedä, nyt jotenkin ei taas maalinteko maistu yhtään. Voi. No. Ei tässä mihinkään olla vielä hävitty. Pelissä mukana, peli tasan 0-0. Kyllä niinku, varsinkin kun ollaan kolmas divarissa, niin kyllä tollasista paikasta pitää tehdä maali. No niin, Lukaku! Ei, nyt jäätiin kakkoseksi. Jan, nopea kaveri. Paha keskitys, onko siellä? Uhui, kyllä Worm. Hyvä mato. Mä luotan sun täysin 100%. Paha kulma. Lukaku. Siinä vaan. Pistä Valenssiin. Valenssia menee. Sieltä menee vauhtiin. No ei se... Come on! Ei voi noin tehdä. Tuo oli aika heikko esitys. No miksi et se mennyt siihen palloon? Okei, sä oot ihan samanlainen kuin minä. Tulee vähän vähemmän huonompi omatunto. Se oli hienosti se myös sanottu. Siihen. Rodwell. Mikä syöttö se nyt on? Se on mun. Siihen. Valencia. Lukaku. Pistä Carolille. Carol, ota se pallo. Ottakaa se pallo. Mikä se oli? Hakapa. Meidän vapaa. Nyt samanlainen moka. Voi. Viime hetkellä pääsin tohon väliin. Nää on näitä vähän hazardeja, noin lyhyt syötä tähän. En mä nyt ihan niin ilmaista paikkaa tarjonnut kuin se, jota mä en tosin käyttänyt. Aijaa, nyt on paha. Pois se pallo, pois! Lukaku, siihen. Sinne. Ei sulle, kun piti pistää Carrickille. Voi, nyt on paha. Mene siihen, miksi et sä mennyt siihen? Voi perse! Oli kyllä taas niin jo onneton suoritus, mutta ettei paremmin. No, kyllä tässä näitä paikkoja on taas tarjottu. Sit vaan ihan perustyylillä. Nyt loppu hienostelu. Nyt loppu hienosti, nyt ruvetaan taistella voitosta. Sinne. Andy Carroll. Mitä sä Carroll siellä teet? Sinne! No se oli vasurilla kyllä. Ei syytetä Carrickia liikaa. Siitä. Mene. Oo, no niin. Missä miehet? No kulma, no niin. Todennäköisesti puoli ja viimeinen paikka. Siitä. Carrick. Onko Carroll? Ja sama paikka. Ei olekaan. Kolotsiin! Ja siellä soi! Kyllä. Puolustuksen pitkä liuhuletti. Golocini. Näin se tehdään. No niin, pelitasan, ei mikään hätä. Älä nyt. Varmasti pallo haltuun. Sit pois. Ei, mikä se oli? Paitsi jos olit sinä, älä tuu ollenkaan sieltä. Sit. No niin. Yksi. Molemmilla oli paikkoja, mutta kyllä mulla ehkä vähän paremmat paikat oli, täytyy sanoa. No vaihtoja varmaan tarvitaan. Mennään samalla miehiin. Tää on kyllä todella intensiivistä, kun tätä pelaa. Ihan niinku itekseenkin. Niin
Joo. Ja mä en itse tiedä, miten mä aion tätä tehdä, että mähän tosiaan pätkin sitä ensimmäistä FIFA-videota. Osittain sen takia, että siinä oli just noita kaikki häiriötekijöitä sun muita siinä videossa. Niin tota, mä en oikein tiedä mitä mä aion tota tehdä näiden kanssa. Pätkiks mä näitä vai enkö pätki? Mä todennäköisesti tuun laittamaan tämän kokonaisuudessa, että voitte sitten pistää kommentteihin, että haluatteko te nää kokonaan. Ui, se oli lähellä. Haluatteko te nää kokonaisina vai pätkittyinä? Se on mulla oikeastaan itselleni ihan sama. Se on vähän kaukana. Joo. Sinne, pistä sinne, ei sinne! Sinne laitaa. Älä, miksi sä lopetit juoksemisen? Voi perse. Okei, se menee yli. Kyllähän mä sen näin. Ja tota, mä pystyn itse asiassa tekemään näitä pitkiä avauksiakin täällä Veskalla, koska mulla on kuitenkin siellä aika hyvin pääpelivoimaa keskikentällä ja hyökkäyksessä. No. Voi. Niin tota, pistäkää kommenttia tulemaan, että haluatteko pätkittyjä vai ihan kokonaisia kommenttirajan kerran. Mä en oikeastaan ite edes tiedä, että kumpaa mä ite mieluummin kattoisin. Kuule mielelläni teidän mielipiteen, se tulee myös vaikuttamaan. Sit Lukakulla vaan, kukaan ei saa palloa pois tätä härältä! Härkä, paina sinne! Meidän heitto oli, no okei, ei ole. Ois voinu olla. Ota! Oi perse, se oli lähellä. Okei, sä pistit sinne. Älä anna sitä sille. Miks mä tein liukutaklauksen tossa vaiheessa? Syöt siihen. Ei mikään hätä. Kolo. Hyvä kolo. Man of the match. Pikkasen oli lähellä. Sinne. Kyllä. Sit mennään. Ei mentykään. Näitä kannattaa välillä viljellä munkin taktiikalla, että vähän niinku huijataan myös kaveria. Et se ei pysty ihan automaattisesti ottaa vaan tuota laitaa kiinni. Ei ollut mikään. Mä ajattelin, että sä... mitä sä... Ota, ei. Miks sä sinne syötät? Ota, nyt on taas ihan sekaisin, että pakko saada joku järki tähän. Saatiin heitto onneksi. Joo, sieltä ihan rauhassa vaan. Siihen pallo. Pientä lyhyt syöttely. Sinne pallo. Pistä Rotwelli juoksuun. Okei, se oli huono passi. Huono passi on huono. Op! Sinne! Ai. No miksei muka saanut sitä palloa? Oi perse. Kolo hoitaa, kyllä. Siihen väliin. Noin. Hyvä. Sinne Lukakulle. Lukaku pistää Valencian vauhti. Kyllä nyt se oli ihan kivasti. Siinä älä nyt. Voi. Älä nyt ole tuomari tiellä, mä haluan palloa. Ei ollut yli, haistakaa paska. Sinne vaan. Onko hyvä, jes, ota. No miksi annoit sen pois? Ui perse. Yli on. Siihen. Sinne. No niin, mene. Siihen väliin. Nyt on Carrick. Pistä. Mihin sä syöt? Pistä Veskalle itse asiassa. Älä pistä itse asiassa Veskalle. Joo. Kyllä, Rotwelli, sä oot ihan nopee. Kyllä niinku viimeiset syötöt kyllä vähän. Vähän ontuu. Ei pääse mihinkään siitä. Laista se vielä. 10 minuuttia vielä. Carroll, tykitä!
Mikä tussuveto toi oli tossa. Oi perse. Ui, pistä, Alessia. Lukaku. Ei. Rotwell. Alessia, mene. Sitten, pistä siihen. Käänny, lauo. Käsi. Eikä muka ollu. Nyt on hyvä paine. Lukaku, mene. Mene. Päälle vaan, Lukaku. Ota se. Nyt on hyvä drive. Tähän loppuu vielä maali. Nyt Jarvis. Keskitä. Kulma. No niin. Mitä me tehtiin viime puolijan lopussa? Nyt. Sinne. Ei mitä voi perse, mä kusin. Mä vedin vahingossa chipsotin. Voi perse. Ei siihen. Voi perse. Nyt jos teette niin. Älä menetä, hyvä mies. Vielä on aikaa. Siitä harhautus. Keskitys! Ei! Mene. Ota kerkeä. Ja pallo pois. Siitä vielä. Päälle! Hyvä! Riisto! Voi. Tää olis pitänyt voittaa. So it's full time with the final score 1-1. I'll leave you with Carrollilla läpiajo ja Lukakulla tyhjä maali, mut sit mä... Siis toi on paha, kun sä yrität tota tavallaan vaihtaa pelaajaa äkkiä sille. Kun sä näet, että sä oot saamassa sen pallon, sä yrität vaihtaa, painat pelaajanvaihtonappulaa. Ja sitten painat myös samalla niinku laukaisuun ja valmiiksi, niin sitten tekee ton chipsotin, niinku tossa tapahtuu. Voi perse. No, tässä oli jälleen kerran FIFAa, kiitos teille jaksoitte katsella. Ja tota, pistäkää tosiaan kommenttia tulemaan, että kummalla tyylillä haluatte näitä pelejä katsoa. Mutta tota, ei sitä varmaan muuta, kiitos oikein paljon seurasta. Se on meikäsen puolestaan. Morjens!